tutustunut aikoinaan Suomen ensimmäiseen senssivalintaan. Ja luettelen tästä nyt sitten vähän muitakin nimiä. Tämä senssivalinta on tässä luettelossa mukana, mutta mä en mainitse erikseen, kuka hän on, vaan nyt kerron kuulijoille, että kenen kanssa olen käynyt treffeillä paikkakunnittain. Ja nämä eivät ole, siis tämä luettelu ei ole aikajärjestyksessä, ja ne on satunnaisessa järjestyksessä, ja sitten kotipaikka, niin ne on sitten vähän niin ja näin, että ovat osa asunut tilapäisesti muualla. Aloitetaan nyt sitten, mennään nyt sitten tuonne Satakuntaan. Sieltä löytyy semmoinen kuin Pirjo Kankaanpää kaupungista. Sitten Leena Vammalasta, Aija Turusta, Soile Turusta, Tiina Turusta, Kati Turusta, Aija Turku, joo, Sinikka Pori, Pirjo Uusikaupunki, Eija Mönämäki, Kirsti Mellilä, Marja-Leena Kyrö, Anna-Liisa Sauvo, Maritta Piikkiö, Lisbeth Turku, Kaarina Pertteli, nykyinen Salo, Tuula Helsinki, Kaarina Vantaa, mikäs nimi toi on, juu, Arja-Leena Ylämaa, Aija Turku, Orvokki Tampere, Ritva Jyväskylästä, juu, Kaisa Haukivuori, Kirsi Lapua, Leena Loimaa, Merja Perniä, juu. Ja miten tässä vielä sitten oli? Eira Luumäki, Eila Heinävesi, Irene Kajaani, Linhko Turku. Tässä olivat nyt suurin osa, ei läheskään kaikki, mutta mitäs tässä nyt oli näitä suurin piirtein 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 kappaletta, mutta niitä on kyllä jonkun verran enemmänkin, että terveisiä vaan, jos joku tästä nyt minut sitten tunnistaa, niin minä olen tänään tämän näköinen. Että tsemppiä vaan.